Hyvät katsojat, tervetuloa Itäraportin seuraan tänään. Me puhumme nyt juutalaistyöstä, jota IRTV tekee medialähetyksen saralla Israelissa, mutta myös täällä Suomessa ja Venäjällä. Ja oikeastaan tämä juutalaistyö-terminä saattaa olla monille teille katsojille varsin outokin, kenties joillekin tuttu. Ja tätä pyrimme nyt avaamaan vieraani Pirjo Karttusen kanssa, joka puolisonsa Vladimir Karttusen kanssa tekee juutalaistyötä IRTV:n mediatalossa. Tähän työhön kuuluu muun muassa leiritoiminta, jota täällä Suomessa tehdään, ja siitä kuulemme myöskin tänään uutisia. Jotenka hyvin mielenkiintoinen vartti on tulossa. Pirjo Karttunen, tervetuloa. Kiitos, kiitos. Tiedän, että ihan hetki sitten palasitte sellaiselta juutalaistyön leiriltä täällä Suomessa. Kerro vähän, mitä siellä tapahtui ja kenelle tuo leiri oli tarkoitettu? Joo, tämä oli niin kuin tämän kesän kolmas leiri, että meillä on ollut kesällä, me pidetään enemmän ja talvella sitten pidetään myös leiriä, mutta vähän harvemmin, että meillä oli kesäkuussa ja elokuussa oli kaksi ja juuri päättyi tosiaan pari päivää sitten tämä viimeinen leiri ja nämä leiriläiset siellä olivat tulleet kaikki Pietarista. Monestihan meillä on myös Moskovasta ja joskus jopa Israelista. Itse asiassa tälläkin leirillä oli israelilainen henkilö, tuolla Israelin parlamentissa Knessetissä työskentelevä nainen, joka oli nyt vanhassa kotimaassa sitten lomalla ja tuli meille leirille. Ja nämä leirit on sellaisia, voidaan sanoa, ne on tietysti evankelioimia leiriä, mutta se evankelioiminen tehdään sillä tavalla, sanotaan, rakkauden kautta. Siihen kuuluu kaiken maailman virkistystä, myös retkiä. Siihen kuuluu myös kaikkea, kerromme monia muitakin hyödyllisiä asioita, käsittelemme terveellistä ruokaa ynnä muuta. Mutta tietysti se punainen lanka on siinä se evankeliumin eteenpäin vieminen. Kerromme, puhumme siitä, keskustelemme heidän kanssaan hyvin paljon elämän tarkoituksesta, kärsimyksen tarkoituksesta, tällaista ihan syvistä aiheista. Millä tavoin nämä leiriläiset seuloutuvat leirille? Kuka heidät valitsee? No, meillähän IRTV:llä on Pietarissa ollut toimisto jo useamman vuoden ajan ja siellä meidän koordinaattori Andre Evert, hän tavallaan seuloo tai valitsee niitä leiriläisiä sinne sillä tavalla, että ne tulee kahta tietä meille. Suurin osa tulee jo tänä päivänä sen kautta, että joku on ollut leirillä ja on kertonut sitten ja haluaa lähettää sukulaisensa, tuttavansa tälle leirille. Että tämmöinen puskaradiosysteemi on se kaikkein yleisin. Mutta sitten on myös, tulee sen kautta, kun IRTV järjestää tällaisia niin sanottuja juutalaisia juhlia, varsinkin Pietarissa, niin näissä juhlissa me aina kerromme myös näistä leireistä, että se on toinen kanava, mistä heitä sitten tulee. Tiedän, että näissä tapaamisissa musiikilla ja yleensä taiteilla ja tällaisella on hyvin suuri osuus ja merkitys. Mutta näille leireille käsittääkseni osallistuu varsin laajalta spektriltä ihmisiä eri elämänaloilta. Kyllä, kyllä. Hyvin laajalta spektriltä. Että siellä on, no ikäjakautuma on, voidaan sanoa, että se on vähän sen keski-ikäisen jälkeen se painotteinen, mutta tälläkin leirillä oli ihan semmoisia nuoriakin ihmisiä, että ei toki ole pelkille vanhuksille tätä leiriä tarkoitettu. Siellä on hyvin eri-ikäisiä ihmisiä ja myös hyvin erilaista ammatista ja hyvin elämän eri niin kuin tasoilta. Siellä on ihan tavallisia, sanotaan tehdastyöläisiä ja sitten on hyvin paljon korkeasti koulutettuja, on professoreita, lääkäreitä, opettajia. Tietävätkö leiriläiset lähtiessään leirille, että kyse on tällaisesta kristillisestä leiristä, jossa nimenomaan siis tuodaan Raamatun sanomaa esille ja juutalaisen kansan historiaa kenties? Totta kai he tietävät. Jo senkin takia, että niin kuin mä sanoin, että suurin osa on tullut jo sen takia, että joku heidän tuttavansa tai ystävänsä on ollut ja on ihan varmasti kertonut, minkälaista leiristä on kyse. Että kyllä he tietää, minne he tulee. Ja monet tulee juuri sen takia, että tässä yhdistyy tässä leirissä tämä tämmöinen niin kuin virkistys ja myös sitten tällainen hengen hoitaminen, ei pelkästään tämmöinen lomailu. No IRTV on mediatalo, käyttää televisiomediaa ja tietysti kaikkea muutakin mediaa. Leirit eivät varsinaisesti ole mediatyötä. Tapahtuuko siellä jonkunlaista tuotantoa tai hyödynnetäänkö mediaa leireillä jollakin tavoin? Kyllä hyödynnetään, että meillä on siellä oikeastaan joka leirillä on tämmöinen video-opetussarja, jossa ihmiset sitten katselevat sitä ja itse joutuvat etsimään sitten vastauksia erilaisiin kysymyksiin Raamatusta, että joutuu itse tutkimaan Raamattua sen video-opetuksen kautta. Ja sitten meillä on myös leirejä, ei ihan jokaisella, vähän riippuen minkälaisia ryhmiä siellä on, että me kuvataan heidän kanssaan joku raamatullinen aihe tai tällä tavalla. Se on
he tykkäävät siitä yleensä ihan katsomatta ikää tai ammattia tai mitä, että ihmiset ovat kauhean innostuneita siitä, että me käytetään media hyväksi. Ja samoin meillä on ollut tämmöisiä ihan valokuvauskilpailuja, me annetaan heille aiheet jotain maailman luomisesta ja näin, ja he kuvaavat. Ja sitten tällä tavalla me käytetään media hyväksi. Ja toki he käyvät tutustumassa myös IRTVn studioihin, ja se on yleensä näiden leirien kohokohta, kun ne pääsee tänne näitä kameroita katselemaan ja studioita, ja se on heille sellainen todella erityinen asia. No, juutalaiset tunnetaan hyvin laajasti kirjan kansana, eli ovat siis Raamatun, Vanhan testamentin asiantuntijoita, lukevat sitä paljon, mutta myöskin tietysti laajasti kirjallisuutta ja itse myös ovat tunnettuja kirjailijoina. Tämä siis on hyvin luontevaa käyttää mediaa ja puhua Raamatun asioista, mutta miten tuttu on Raamatun sanoma, esimerkiksi Uuden testamentin sanoma näille leiriläisille? No, ei oikeastaan ollenkaan tuttu. Että hyvä esimerkki oli just tämä tähän Knessetin työntekijä, tällainen se on sanonut korkeasti koulutettu nainen. Ja me siinä autossa, me oltiin retkellä menossa Helsinkiin, niin keskusteltiin. Ja hän sanoi, että hän on jotenkin niin kuin kuullut, että on semmoinenkin kirjailija Raamatussa kuin Johannes, että onko se ihan ollut oikea ihminen vai mitä siinä, vai pitääkö tämä ollenkaan paikkansa, onko semmoista kuin Johannesta. Niin siis se kuvaa sitä, mitenkä he tuntevat Raamatun. Ja samoin monet Vanhan testamentin asiat on heille niin kuin vieraita silleen, niin kuin, että Raamatusta he olisivat itse sitä lukeneet. Että monet ottaa Raamatun ensimmäistä kertaa käteensä siellä leirillä. No, kuinka sitten tämä, voisiko sanoa, kontekstuaalisuus Raamatun sanoman ja nykyhetken välillä, jos ajattelemme Israelin ja Lähi-idän tilannetta, niin tuleeko nämä millään tavalla keskusteluissa esiin? Kyllä. Tai kysytäänkö? Kyllä, paljonkin kysytään. Ja just, että tämän päivän ja juutalaisten tilannetta, että Israelissa kaikkia näitä levottomuuksia ja paljonkin puhutaan siitä ja profetioiden täyttymyksestä ja kaikista tällaista. Ja se johtaa just siihen elämän tarkoitukseen ja tällaiseen. Miksi leirit? Eikö näitä voi sivuttaa? Onko ne tärkeitä mielestäsi? No, leirit on siinä mielessä mun mielestä todella ainutlaatuisia, ja se, että he tulee Suomeen. He tulee viikoksi tavallaan vähän niin kuin eristykseen siitä omasta arkipäiväelämästä. He kerrankin niin kuin pysähtyvät miettimään elämään niin kuin muultakin kannilta kuin vain bisnestä tai jotain. Että siellä on varsinkin nämä korkeasti koulutetut, heillä on aina joku työasia mielessä, mutta kun he on leirillä, he voivat sen hetkeksi unohtaa. Ja heillä on aikaa sitten niin kuin keskustella ja miettiä näitä elämän perusasioita. No, minkälaisia tuloksia? Tietysti tämä nyt vähän huono kysymys puhua tuloksista, kun puhutaan ihmisistä, mutta minkälaisia, voisiko sanoa, saavutuksia tai aluevaltauksia elämän eri sektoreilla on sitten syntynyt leirin kautta? Me ollaan tosi iloisia sillä tavalla, että Jumala on. Me koetaan, että Jumala on siellä läsnä ja siunannut. Se on meistä ihme joka kerta, että kun aina leirin päätyttyä on tämä tällainen rukous, missä me tarjotaan jokaiselle henkilökohtaista rukousta, niin oikeastaan ihan joka leirillä tulee, suurin osa leiriläisistä tulee sinne, että he haluavat löytää pelastuksen, he kaipaavat lohdutusta, he haluavat rukoilla, antaa niin kuin asiansa Jumalan käsiteltäväksi. Että tällä viimeiselläkin leirillä meillä oli 17 osanottajaa ja 12 heistä halusi niin kuin henkilökohtaista rukousta, henkilökohtaisesti kääntyä Jumalan puoleen. Että se on, voidaan sanoa, tulos tai saavutus, tai sanotaan, me koetaan, että se on meille semmoinen palkanmaksupäivä. Että mistä ja heille se on löytö. Ja heille se on löytö. Tiedän, että Ahvenanmaalla on tulossa tällainen vastaavallinen tapahtuma. Kenelle ja mitenkä siellä asiakkaat löytyvät? Siellä lienee ei kuitenkaan juutalaisia kovin paljon. Joo, no, nämä juutalaistahan tulee sieltä Venäjältä edelleenkin. Itse asiassa Ahvenanmaallakin asuu jonkun verran juutalaisia. Ja tämä leiri järjestetään yhdessä tämmöisen ruotsalaisen kristillisen järjestön kuin Karisma Farledenin kanssa. Heidän kutsustaan me tuomme sinne ryhmät ja sitten heidän kanssa yhdessä järjestetään kaikki opetus ja muu toiminta siellä. Puhutaan nyt vähän sitten tästä juutalaistyöstä täällä IRTV:llä. Miksi juutalaiset, miksi ei arabit teidän osastolla? Vai onko teillä arabien parissa työtä? No, meillä ei varmasti ole työtä arabiparissa, että meidän kutsumus minulle Vladimirin on nimenomaan Jumala meille puhunut juutalaisista. Mutta toki, kun Israelissa asuu arabeja, niin me teemme IRTV-arabiosaston kanssa, ollaan tehty mediamissioita siellä. Minkälaisia mahdollisuuksia on tehdä? Jätetään nyt Venäjä hetkeksi, mennään sinne ihan Israelin ytimeen tänä päivänä median kautta työtä Israelissa. Tänä päivänä se on mahdollista. Ja se vähän tietysti aina riippuu eri
niin kuin tilanteista, poliittisista tilanteista ja näin, ja että uskonnolliset on siellä aina hyökkää vastaan tällaiset ääriortodokset, mutta media on mahdollista ihan vapaasti, laki jo sallii sen ja sille, että me saamme käyttää ulkomainontaa, lehtimainontaa, radiomainontaa, että ainoa mikä on ollut meille suljetumpi on ollut televisio, jota me koko ajan rukoilemme vielä. Tuossa äsken puhuimme vähän löydöistä ja aluevaltauksista, niin tiedän, että puolisosi Vladimir on menossa elokuvafestivaaleille, jotka ovat siis kansainväliset juhlat. Ja siellä on erityinen animaatio-osasto. Miten se sai alkuunsa? Joo, tämä on myös yksi tällainen median uusi ovi, mikä meille on auennut, että viime keväänä IRTV järjesti Jekaterinburgin yliopiston kanssa tällaisen kurssin Haifassa, jossa opetettiin yliopisto-opiskelijoille ja korkeakouluopiskelijoille, mitenkä voisi käyttää tällaista animaatiokurssia sairaiden lapsen tämmöisen terapeuttisena välineenä. Ja esimerkiksi Haifan yksi sairaaloista on nyt ottanutkin tämän animaatiokurssin sinne omaan ohjelmistonsa. Ja tämä innosti niin paljon, sehän sai paljon huomiota Israelin mediassa, ihan valtamediassa, lehdissä, televisiossa, joka puolella puhuttiin siitä, että nyt kun tämä kansainvälinen elokuvafestivaali siellä järjestetään syyskuun lopussa, niin sinne on nyt ihan tällainen oma animaatio-osasto sitten järjestetty ja IRTV on kutsuttu sinne tuomaan tätä sanomaa eteenpäin. Ja sillä tavalla. Mahdollisuuksia on paljon, mutta onko mahdottomuuksia? No, kun ollaan Jumalan kanssa työssä, niin en voi sanoa, että on mahdottomuuksia. Jumalallehan on kaikki mahdollista. Tietysti vaikeuksia on paljon, haasteita on paljon, mutta rukouksen kautta niin Jumala johtaa haluamallaan tavalla. No, tässä nyt tätä ohjelmaa seuraa varmasti lukuisa joukko työstä kiinnostuneita, lähetystyöstä kiinnostuneita ihmisiä, ja voi olla, että joku ajattelee, että no tuossa nyt sitten kaksi ihmistä jakavat uutista keskenään, mutta miten minä liityn tähän? Millä tavoin katsoja voi osallistua tähän medialähetystyöhön tai juutalaistyöhön? Kuinka toimia? No, katsoja voi osallistua. Me tarvitsemme hyvin paljon esirukousta tämän työn puolesta ja samoin me tarvitsemme taloudellista tukea. Että on kaksi asiaa, jotka kulkevat käsikäsessä tänä päivänä, että rukoilkaa tämän työn puolesta, rukoilkaa Israelin kansan puolesta ja mahdollisuuksien mukaan, jos Jumala niin johtaa, olkaa mukana taloudellisesti. Kiitos kaikille. Kiitos sinulle, Pirjo, ja teille hyvät katsojat. Kiitos mukanaolosta, mutta ennen kuin hyvästelen, niin sanon näin, että tuossa ruudussa näkyy yhteystiedot. Voitte käydä web-sivuilla lukemassa lisää näistä asioista ja tietysti myöskin voitte soittaa tänne puhelinvaihteeseen ja tilata itsellenne juutalaistyön esitteen. Ja siellä sitten Pirjo ja Vladimir Karttunen kertovat lisää näistä leireistä ja koko tästä työstä ja toiminnasta, josta tämän lyhyen ohjelman aikana puhuimme. Itäportti-lehti on ilmainen ja se tulee muutaman kerran vuodessa postiluukkuus, jos niin tahdot, jotenka ei muuta kuin yhteyttä ottamaan. Sen voi tilata joko sähköpostitse tai puhelimitse. Nyt on aika toivottaa kaikille teille, hyvät katsojat, oikein hyvää jatkoa elämään ja kiitos mukanaolostanne.